Hei, minä olen Petrus Oderus ja tämä on Kysy mitä tahansa Petrukselta eli Ask Me Anything-sarja. Ja tällä kertaa mulla on tullut semmoinen kysymys, että mikä on taiteilijan, minkä tahansa alan taiteilija, mutta minä nyt satun olemaan laulaja, rooli sodan aikana tai tämmöisen suuren kriisin aikana, niin mikä on tavallaan taiteilijan rooli? Millä tavalla mitä taiteilijalta odotetaan. Tämä on, niin kuin kaikki kysymykset tähän mennessä, on ollut mielenkiintoista, mutta tämä on erityisesti tänä päivänä tärkeää vastata, koska taiteilijoilta kysytään aivan ihmeellisiä kysymyksiä ja heillä oletetaan olevan sitten jostain kumman syystä vastauksia enemmän kuin muilla. Ja mä oon tästä täysin eri mieltä, koska yllätys, koska on se selvä, että eihän se taiteilijuus, minkään alan taiteilijuus tai tämmöinen luova työ tee sinusta millään lailla kykenevämpää vastaamaan itse asiassa mihinkään kysymykseen muuta kuin sitten sinun oman alasi tietoisuudesta. Ja miksi mä tällä tavalla sanon, niin johtuu siitä, että jos sä soitat putkimiehelle, niin sua kiinnostaa se, että se putkimies tekee sen putkimiehen työ. Jos sä pyydät sähkömiehen, niin se on tärkeää, että se hoitaa sen sähkömies sen oman työnsä. Et sä varmaankaan oleta soittaessasi tälle putkimiehelle tai kirvesmiehelle tai lukkosepäälle tai kaivinkoneen kuljettajalle. Nämä on kaikki tämmöisiä työläistöitä, mitä otan esimerkiksi. Mutta et oleta, että teillä on hirveän syvällinen keskustelu jostakin maailmanpoliittisista kysymyksistä. Niin se on tärkeintä vaan, mitä tämä henkilö, sä oot palkannut hänet tekemään joku tietyn työn ja sä odotat, että saavas vastinetta rahoillesi. Samalla lailla tämä ovi aukeaa molempiin suuntiin, niin minusta on hyvin erikummallista, että taiteilijoilta odotetaan vastauksia kaiken maailman luonnon mullistuksiin ja tämmöisiin asioihin, jotka on hyvinkin vaikeita selittää jopa niiden alojen eksperteille, geologeille, ilmastotieteilijöille, fyysikoille, kemisteille, biologeille. Niin miten yhtäkkiä taiteilija voisi olla? Tietenkin älykkäitä ihmisiä on paljon, mutta ei ole ihan mahdotonta vastata semmoisiin. Miten tämä liittyy tähän kysymykseen, niin on sitten se, että mitä taiteilijalla on tarjota tai mitä häneltä odotetaan silloin, kun on tämmöinen kriisi, kuten nyt on, sota on menossa naapurimaassa, niin taiteilijoilta perinteisesti on odotettu sitä, että ihmiset pystyvät unohtamaan hetkeksi sen todellisuuden, missä he elää. He voivat vähän aikaa miettiä jotakin sellaista, joka on jollain lailla transcendenttia, eli tämmöistä tuonpuoleista, ja taidehan on varmasti sitä, erityisesti musiikki. Niin, että ihmiset pystyvät hetkeksi aikaa unohtamaan sen oman kurjuutensa tai olosuhteet. Voisi sanoa, että musiikki erityisesti, koska se on mitä minä teen, mä en pysty muiden taidemuotojen, joita on paljon, niiden puolesta pysty sanomaan mitään, mutta musiikilla erityisesti mä näkisin sen tämmöisenä positiivisena asiana, että ihmiset hakevat lohtua musiikin kautta voidakseen unohtaa sen todellisuuden, missä he elää. Ja se ei ole pakenemista todellisuudesta siten niin kuin esimerkiksi päihteet. Että ihminen vetää pöntön sekaisin unohtaakseen sen ja sitten se herää krapulassa tai lääkkeessä tai mitä vaan se on muunlaista siten, että musiikkihan nyt ei päätä saa sekaisin millään lailla, ainakaan tieteellisten tutkimusten perusteella. Toki se tuottaa dopamiineja ja tämmöisiä hyväolohormoneja, mutta se ei saa ihmistä toimintakyvyttömäksi. Niin siinä mielessä jokainen ihminen tarvitsee rentoutumista. Ja musiikki ei ole ainoastaan rentouttamista, mutta siinä on myös sellaisia elementtejä, jotka saa ihmisen ajattelemaan itseään suurempia asioita. Ja kun on joku kaoottinen tilanne, esimerkiksi sota, voi olla nälänhätää,
lama, taloudellinen lama tai mikä, niin ihmiset sitten kuuntelevat musiikkia unohtaakseen sen ympärillä olevan ikävämmän todellisuuden. He ei pakene sitä, mutta he haluaa ikään kuin muistuttaa itseänsä siitä, että on olemassa kuitenkin sellaisia hyviä asioita, kauniita asioita, jotka on täysin muuttumattomia. Ja musiikki on tällainen asia. Varmasti tästä on suuri osa ihmisistä, uskoisin, että allekirjoittaa tämän väitteen, että musiikki on sellainen asia, että siinä on järjestys kaiken tämän kaaoksen keskellä. Kaaoksen. Musiikissa ei nimittäin voi olla kaaosta, se ei kuulosta miltään. Niin jos siinä ei ole järjestystä. Niin tämä järjestys muistuttaa ihmistä sitten sillä tavalla semmoisesta, että on toivoa paremmasta ja antaa hyvää mieltä arjen keskelle, niin mitä taiteilijalta odotetaan, niin mä ymmärtäisin, että taiteilija tekee työtänsä sen kriisin keskellä, muusikko tekee työtänsä, että ihmiset muistaisi, että tässä ei ole kaikki, vaan on tämän sodan jälkeen on kuitenkin tulossa päivä vielä huomennakin ja sateen jälkeen paistaa aurinko. Niin minä olen ihan vakuuttunut siitä, että musiikilla taidemuotona on erityinen paikka. Juuri nimenomaan tämmöisten valtavien katastrofien ja kriisien, niin kuin sota on pahin mahdollinen vitsaus, mitä ihmiskunnalla voi olla. Se on suurempi kuin nälänhätä, koska nälänhädänkin pystyy jollain lailla pystytään aina tuottamaan ruokaa, mutta ihmisten välit, kun on tulehtunut ja sotivat toisia vastaan, niin sitä suurempaa kärsimystä ei ihmisillä ole. Niin sen takia erityisesti on hirveän tärkeää, että ihmiset pystyisivät muistamaan, että on parempaakin. Ja näin minä ajattelin tämän asian. Olen ajatellut ja kiitos tästä kysymyksestä.